Rakkaat seurakuntalaiset, olemme tänään kokoontuneet muistamaan Jens Christian Anderssonia. Kattorina toimii Tari Pykäläinen, suntiona meillä toimii... Kukas meillä tänään toimii? Mikael Dahlgren. Mikael Dahlgren! Ja liturgina toimin minä, Christian Malminen. Arvoisa seurakunta, nyt on päässyt käymään sellainen hassu tilanne, että olen unohtanut saarnamuistilappuni kotiin ja ilman sitä ei saarna taida onnistua. Sattuuhan näitä. Kuitenkin en tuntenut Aleksia kovin hyvin, mutta hän oli tärkeä elin seurakunnassamme, kuten me kaikki. Nyt Jaakon ystävä Matti tulee sanomaan muutaman sanan. Jans oli hieno mies, jollaista mä ei enää tuskin koskaan tule päällään kantamaan. Jasso. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Aamen, aamen.